ylihuomio on isänpäivä ja mä tässä kasaan isyyspakkausta. Ja mäpä näytän teille, että mitä kaikkea hauskaa mä oon nostanut siihen. Aloitetaan vaikka näistä ihanista housuista. Tämmöiset pökät, nää on vähän isommalle muksulle. Nyt nää takapuolessa olevat, tai tää takapuolessa olevat tiikeri on niin ihana, mä oli pakko ostaa noi. Siihen sopiva paita. Piikkusen jotain muumijuttua. Ja tähän mä rakastuin tänään. Tää oli tää, minkä mä nopeasti jo vilautinkin teille. Sitten on tommoset ihan housut. Miehelle villapaita. Kortsuja pitää aina olla pakkauksissa. Tämmönen ihana suonen pikku pyyhe meidän toukalle. Isille paita, Best Dad in the Galaxy. Sitten täällä oli tämmönen, sillä on myönnyt isyysvakuutuksia. Avustus. Hyvä. Lukihäiriö. Sitten tämmönen I love dad. Ja toisella puolella lukee, tai toisessa bodissa lukee I love mom. Body. Muutama luomu korvike, vähän ediä ja muuta energiajuomaa. Vanu puikkoi tulee tarvii. Muutamat sukat. Äänenvaimennin tutti. Ja pari harsoa. Nyt nää pitäis pakata tohon laatikkoon. Siitä tuli ja tosiaankin mä oon tehnyt kautta kopioinut tällaisen hienon kirjeen mukamas Kelalta. Voit lukea sen siitä. Tämmönen pakkaus tuli tällä kertaa. Sä oot todennäköisesti jäädä kyllä viimeiseksi. Sori, kultaa. Aamulahjat oli lapsilta. Ja sit sulla on tämmönen vielä. Thank you.